No se on taas Olli. Me saatu sitä jonnekin. Pesi saunaa yksi päivä. Aika huolella lähti vanhat vahat vittu. Niin tosta muuten lifehack laittaa ton tohon, niin saa semmoista saunan tuoksua myös tohon persereikäpyyhkeeseen. Niin tämmönen 50 Foam Brush Go-paintti. Tää on hyvä. Laksatiivisia ja laksatyykäri. Ja supiketu vitun nahka saunavaha, niin sitä. Oon valinnut tämmösen mustan värin. Tällä mä oon ennenkin vehellyt tätä. Kiinnosteleeko tämmönen laksatyykäri? Tämmönen vaeltajan lamppu on hyvä. Ei oo maksettu mainos. Sitten jos on puuta, niin sitten täältä on hyvä katsella jotakin. Jotakin tämmöstä tikunpätkää, niin voisi sekoitella vahaa. Katsoo, että ottaa enimmät ryölet pois tästä irtoavat paskat pois, niin kyllä viittelee ton vahaa tonne saunaan, niin ei sitten tartu niin paljon tikkuja perseeseen seuraavalla kerralla, kun sinne istahtaa. Ja tietenkin tässä muumipyyhkeen päällähän tämä kannattaa aukasta, niin ei satu mitään. Oho. Valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Saisi taas metellä tähän auki. Ei mihinkään. Jakootellaan tätä tällä lailla. On tosta aika liru. Se on niinku vettä. Vaikka vois kuvitella, että joku sanoo, että vahhaa, niin tämmöstä lirukkiahan se on. Ollut ne pitkät varpaankynnit, kun täällä on istuttu. Ja peräpukaamia tai jotakin rohtumia, kun noi on tuostakin tuo pinta lähtenyt. Niin. Joo, niin kuin vaan sanonut, niin hyvä olisi pestä, niin kuin mä oon pessytkin tämän jo. Niin en oo sitä sen jälkeen käynyt suihkussa, kun on pessy. Sitten tällä otetaan täältä tätä saatana paskaa tällä. Sinistä. Mustaa piti olla. Katsotaan vaan miten se lähtee tosta. Mä en aio vettä, kun nämä pinnat vaan. Ei kiinnosta vettä. Noin nopea tää kuivuu tämä paska. Kunnolla märäksi sanoo naapurin piika päissä. En tiedä mistä oli puhe silloin, mutta oli semmoista he saatana horisi. En tiedä. Eikä se oo ku vetelee. Nyt tästä joku viisas sanoo, että tässä ottaa sitä perältä, että vittu mä mennä konkoilemaan tähän sitten, kun mä oon vetänyt tuosta tuonne ja sitten kiipellä tuonne ja jättää jalanjälkiä siihen, mutta mä oon vähän erilainen lapsi. Mä tykkään, että siinä on semmosia varpaankuvia. Joo. Siihen tyyliin.